ei onnistunut sitä sinne saamaan, kun ei se kiekko koskaan lapaan saakka tullut. Ja sitten tullaan, Tynillä riittää, vauhti tulee, hyviä nostaa kauniin soolon päätteeksi. Pelin 5-3, minuutti 11 pelattu. Ja Forssan palloseura kirjoittaa itsensä takaisin tämän ottelun taisteluun. Ja Paavo Tynille todella, todella kauniin soolon perään vielä se paras mahdollinen onnistuminen, eli maalia tästä uudestaan. Pikkuinen vartalo harhautui, sen verran pääsee ohi ja sitten heti kun Nikkinen menee alas, niin kiekko menee ylös ja samalla menee myös Rukkanen ylös merkiksi, että tänne kiitos. Pistäkääpäs yksi merkintä lisää sarakkeeseen, no pistetään Paavo. Se on 3-7. Ja tästä on eteen Huhtasalo. Huhtasalo ei saa, no saa kuin saakin kiekon itselleen. Pystykö pyörättämään kiekon omilleen? Tyni, siinä tulee kahden IPK-pelien välistä väkisin ja pistää etu yläkulmaan. Näin vierailijat 1-3 johtoon. Loistava työ siinä Huhtasalolta ja sen jälkeen tulee vielä Tyni kahden IPK-pelajan välistä. Murtautuu tuon maalin lähettyville ja pistää ranteet lukkoon, kiekko yläreppuun, lukemat 1-3, kun tasan 12 minuuttia. Ottelun toista erää on pelaamatta ja kotijoukkueen valmennusjohto päättää samalla ottaa aika lisään. Ei riittänyt siinä IPK:n avausmaalin Pekka Suhosen ranteissa. Ruiz näin pääsi Tyni sieltä tulemaan ohi. Ja kyllä on, Tyly on tuo Tynin ratkaisu. Kiekko tuonne yläreppi. IPK:sta Samuel Timonen omanpään aloitukseen. Yllätys, yllätys. Timonen on ollut tänä iltana loistava aloituksessa. Katsotaan nostuiko Timonen tällä kertaa aloituksessa. Ei onnistu Tyni. Tyni lähtee ampumaan ja ampuu kiekon maaliin. Näin tuo lisäpiste menee forssalaisten mukana. Forssaan ja joukkue juhlii tuossa keskialueella voittoa. IPK-pelaista suomalainen makaa edelleen tuolla jään pinnassa. Ja näin lisäpiste forssalaisille. Kiekkoa. Kaiturimainen kombemme. Viime kaudella 51 liigaottelu HPK-paidassa. Nyt harhasyöttö, Rantanen katkoo. Ja näin lähtee sitten Alapurainen oikealta. Alapurainen pelaa vieressä. Siinä on loistutontti. Ja siellä on myöskin kiekko maalissa. Paavo Tyni iskee laata pussiin, peli on 2-5. Aapo Alapurainen jatkaa tätä syöttötehtailuaan. Nyt loistava passi Paavo Tynille, joka on noussut yllätys, yllätys hyökkäyksen kärjeksi. Ja näin tämä pakkien pistepörssin ykkönen naulaa siitä tämän kauden kuudennen. Maalin taakse Suni, Tyni. Hyvin pyörii jälleen kotiin. Hyvä ja sitten kävelee Tyni. P-pisteiden päälle ja ranteella pistää tuonne takakulmaan. 5-2 ja näin jälleen kotijoukkue 3 maalin johtoon. Ja Paavo Tyni kantaa kultakypärää ja tässä mies kävelee. Hyvällä liikkeellä tulee siihen ja katsoo sinne takakulmaan. Hakee oikein sitä ja sinne sen rokilasin korkunen.